Illan päätteeksi tervetuloa seuraan. Keskustelemme tänä iltana vakavista asioista niin maailmalla kuin meillä kotona. Aloitamme keskustelun Pohjois-Irlannista sen kysymyksistä, jossa taistelu tavalla tai toisella vuosikymmenestä, vuosisadasta, jopa vuosituhannesta toiseen on ollut veristä. Vieraani oli jäsenenä kolmimiehisessä erikoiskomiteassa, joka valmisteli tulevia osapuolten välisiä suoria rauhanneuvotteluja. Hän on entinen Suomen pääministeri, Suomen Pankin johtajiston nykyinen jäsen, valtiotieteen maisteri Harri Holkeri. Tervetuloa. Kiitos. Hyvää iltaa. Harri Holkeri, kun sinun nimityksesi tähän tehtävään tuli julkisuuteen, niin sitä edellisi Suomessa sellainen keskustelu. Siihen oli jonkun verran joillakin Suomessa vähän nostetta. Kertoisitko tässä ne perusteet, joiden pohjalta sinun osaksesi tuli tämä varsin vaativa ja kaikin puolin työtä aiheuttanut tehtävä? No, sen verran kun minä tiedän, niin tämä ryhmä, jonka tuli keskittyä nimenomaan aseiden luovutuskysymyksiin, se sai alkunsa siitä, että presidentti Bill Clinton halusi antaa Pohjois-Irlannin ja Irlannin asioiden asiantuntijansa entisen Yhdysvaltojen senaatin enemmistöjohtajan George Mitchellin henkilökohtaisessa muodossa avun Irlannin ja Iso-Britannian hallituksille. Ja kun nämä hallitukset sopivat toimintamenetelmistä, niin mainittiin, että hänen lisäkseen tähän ryhmään kutsutaan, niin kuin kommunikaaja sanoi, two eminent persons, kaksi eminenssiä ehkä, noin suomennettuna. Ja toiseksi olivat päättäneet kutsua kansainyhteisöön kuuluvan Kanadan puolelta sotilaan, joksi sitten valikoitui Kanadan silloin virassa ollut puolustusvoiman komentaja John de Chastelain. Ja sitten piti jo saada Euroopastakin joku. Ja lähinnä sitten katseet kääntyivät tänne pohjoiseen ja Suomeen. Ja kun ruotsalaisia on vähän nyt joka komiteassa tuolla niin, maailmalla ollut. Suomeen ja sitten Suomesta niin tiedän pohdittiin viittä eri henkilöä. Ja minusta tuntui, että minä olin joutilain sitten lähtevään. Minä sain virallisen kutsun 30. päivä marraskuuta, eli 2 päivää sen jälkeen, kun Iirien ja Brittien hallitukset olivat sopineet tästä menettelystä. Toki olin saanut pienen vinkin sitä ennen, mutta äkki lähtö tuli pikamatkalle. Tähän voisi tietysti vähän lisätä, osin vähän näin henkilökohtaisesti spekuleiden, että olisiko silläkin ollut merkitystä, että lisätäkseen tämän kansainvälisen elimen painoarvoa tehtäväsi ja vuotesi, jotka vietit pääministerinä, se oli myöskin tietty arvo, niinhän sinut esiteltiin tuolla maailmalla. Ja tähän väliin voimme näyttää kuvan esimerkiksi Time-lehden otsikoinnista. Tämähän oli asia, joka sai varsin huomattavan kansainvälisen huomion kaiken kaikkiaan. Meillähän tätä ei niinkään tässä normaalissa päivittäisessä kalistelussa täällä kotimaassa oikein ymmärretty, mutta maailmallahan televisio-uutiset ja myöskin lehdistö olivat, printtipuoli oli täynnä juttuja tästä. Kyllä, tuossa nyt näkyy tuossa ruudussa olevan kuva, jossa kolmisin olimme, jossa on edessä on senaattori Mitchell ja hänen takanansa oli sitten kenraali Chastelain ja sitten minä. On täysin selvää, että minun menneisyyteni oli se, jonka vuoksi minut tähän tehtävään otettiin. Minähän en voi missään tapauksessa katsoa olleeni mikään asiantuntija, varsinaisesti itse Pohjois-Irlantia tai edes Irlantiakaan koskevissa asioissa. Tuntemukseni oli varsin pintapuolista, mutta se mihin meidät kutsuttiin ei ollutkaan asiantuntijoina tapahtuva työskentely, vaan arvioimaan ulkopuolisina eräänlaisina sitoutumattomina aikaisempaan päätöksentekoon täysin neutraalisti suhtautuvina. Ja meiltä pyydettiin arvio, raportti, jonka sitten annoimmekin, ja ehkä se raportti oli tarpeen, jotta me saatoimme sanoa sellaista, mitä osapuolet eivät muutoin olisi voineet hyväksyä. Se oli joskus niin kuin, on parempi saada arvostelu tai huomio naapurilta, vaikka sen itse tietää. Kyllä, ja se eräissä tapauksissa oli epämiellyttäväkin. Me käytimme englanninkielistä sanontaa, että me annamme tämmöisen independent judgmentin, riippumattoman lausunnon.
Me emme olleet tuomareita. Me emme halunneet, emmekä voineetkaan pohtia sitä, kuka oli oikeassa, kuka väärässä. Jos olisimme olleet ikään kuin jalkapalloerotuomarin asemassa, minä tietäisin ainakin, kenelle olisin eri tilanteessa rangaistuspotkun myöntänyt tai vapaaheiton tai vapaa rajaheiton tai jotain muuta. Mutta meidän tehtävämme ei kuulunut tämän sanominen, vaan meidän tehtävämme kuului realistisen näkemyksen esittäminen siitä, miten, kuinka päästäisiin eteenpäin pois umpikujasta, johon eri syistä oli jouduttu. Luomaan sellaisia rauhaa tai sitä edistäviä luottamusta herästäviä toimenpiteitä, ihan se virallinen termi menee. Niin oikeastaan voisin sanoa tässä ihan alkajaisiksi, että sana, joka siellä tuli vastaan joka hetki, oli sana luottamus tai sen englanninkielinen käännös, tai oikeastaan sen puute. Ihmisillä oli selvästi rauhan tahtoa. Jos puhutaan nyt kahdesta päätraditiosta, perinteestä tuolla Pohjois-Irlannissa, ihmisistä, jotka ovat mitä viehättävimpiä ja suhtautuvat meihin ulkopuolisiin suorastaan yllättävänkin myönteisesti, ne vaan eivät tule keskenään toimeen. Joo, se on ja se eivät luota toisiinsa. Ja nyt on kysymys siitä hyvin pitkällä tässä rauhanprosessissa, että löytyvät ne ainekset, joihin luottamusta voidaan ryhtyä rakentamaan, ja ensivaiheessa tietysti täytyy saada pyssyt pois. Niin, tai ainakin ne laskee alas ja mieluummin niin kuin kaikki siihen esille, koska muutenhan se jatkuu. Niin kuin se valitettavasti tässä välillä on mennyt, me mennään myöhemmin tähän ikään kuin tapahtumatilanteeseen, mutta en malta olla kysymättä tässä välillä, kun pitelen kädessäni tätä Report of International Body. Tämä on 22. marraskuuta tänä vuonna. Tammikuuta, tullut julkisuuteen. Keille kaikille tämä raportti sitten lähti, jossa on sinun ja äsken mainitsit kahden muun komission jäsenen allekirjoitukset. Virallisesti se annettiin tällaisena alkuperäiskappaleena Iso-Britannian ja Irlannin hallituksille. Entäs tiedoksi? Sitten se julkistettiin 24. päivänä näiden hallitusten toimesta Lontoossa ja Dublinissa ja meidän ryhmämme toimesta Belfastissa pidetyssä tiedotustilaisuudessa samanaikaisesti 24. päivää tammikuuta kello 10. Ja minä olen itselleni ottanut sitten siitä myöskin omani kopioni ja antanut siitä sitten, yhden kopion eräälle käyttämistäni asiantuntijoista, eli maisteri Timoteo Mikkoselle, joka ihan alkaa päälle ennen kuin minä matkustinkaan ensimmäistä kertaa Irlantiin, lähetti minulle jo vuosia sitten tehdyn televisio-ohjelmakopion tai tällaisen teipin rauhan prosessin silloisesta vaiheesta, ja sen voisi näyttää tänäänkin. Siinä on paljon aineksia, jotka ovat tänään yhä edelleen ajankohtaisia. Että kiitos vielä kerran siitä avusta. Samoin kun haluan tässä käyttää hyväkseni tilaisuutta, jos sallit, kiittääkseni niitä monia suomalaisia ja vähän ulkolaisiakin kanssaihmisiä, jotka samalla tavoin spontaanisti reagoivat, antoivat minulle kirjallisuutta ja erilaista aineistoa, johon parhaani mukaan yritin tutustua silloin, kun liikkeelle lähdimme. Se noin 7 viikkoa kestänyt varsinainen työvaihe oli minulle henkilökohtaisesti kyllä suunnaton kokemus. Joudun sinne paljon tietysti opiskelemaan, ehkä jotain opinkin, mutta sen voin jälkeenpäin sanoa, että vaikka asia on äärimmäisen vaikea, jotain minusta jäi sinne saarelle, niin kuin on tainnut jäädä aikanaan sinusta. Pitää paikkansa. Jokainen meistä, joka on Irlannissa joutunut työtään tekemään ja näkemään tämän saman sukupolvesta vuosikymmenestä toiseen etenevän tuskan osin, myöskin se ihanuuden, niin se on semmoinen, joka ei koskaan meitä jätä. Annas mä muistelen tässä erästä asiaa, niin kauan kuin mä luultavasti muistan sen. Kun äsken mainitsin, että se on kymmeniä, satoja, kenties 1000 vuotta vanha asia, niin jostakin jäi mieleen, niin kronikoitsija Gerald Wellsiläisen maininta, siis historiamerkintä, 1189. Hän kuvasi tuolloin edellisen 100-luvun olosuhteita, jolloin britit tai oikeastaan William valloittajan ritareiden jälkeläiset menivät ja puuttuivat naapurivaltion, eli Hiberian, Irlannin asioihin, jossa esimerkiksi Rooman valtakunta ei koskaan ollut. Siellä oli
siihen asti ollut lähinnä pohjanmiesten aiheuttamaa sortovaltaa. Joo, ja pikkusen genetiikkaa on jäänyt sitten pohjaan, se punaista tukkaa. Niin. Siellä oli siis vallinnut tuollainen kelttiläinen kulttuuri, ja sitten Englanti ryhtyi ulottamaan valtaansa sinne. Ja tämä Gerald Welsiläinen kirjoitti niistä tapahtumista ikään kuin siltä kannalta, mitä Jumala ajatteli. Ja totesi, että eivät ne olleet niin uppiniskaisia, että ne olisi pitänyt täydellisesti ne keltit tai irlantilaiset tuhota. Eivätkä sitten englantilaisetkaan pyrkineet niin täydelliseen ylivaltaan, etteikö Jumalalle jäänyt tilaisuus saattaa nämä kaksi kansakuntaa pitkäaikaiseen epäsopuun. Ja sitä pitkäaikaista epäsopua on sitten jatkunut meidän aikoihimme asti. Ja pelkään, että noin asenteiden tasolla vielä pitkään tästä eteenkin päin. Kyllä, sen uuden ajattelun sukupolven kasvattaminen on pitkäaikaisen prosessin tulos. Hei hei, myös naapurit huolestuneet, niin monta meitäkin on. Toisimme luottaen huominen taas, olla voi huoleton. Kun onnea hain, itse kouhuja sain, läksyt rästiin ne jäi mullakin. Niin arvaamaton reitti ihmisen on, kumpa sen vain aavistaisin. Hei hei, hei, pois naapurit riitelyt nuo, ei syytä niihin nyt lie. Olkaamme tuttavat keskenään taas, yhteen nyt johtakoon tien. Yhteen nyt johtakoon tiemme tämän.